Espoolainen Kimi Räikkönen ajaa ammattilaisena hollantilaisessa Peter de Bruynin kartingtallissa. Kuluvalla kaudella 18-vuotias Räikkönen on menestynyt Euroopan kartingradolla mainiosti. Kovatasoisessa EM-sarjassa nuori suomalainen ajoi hopealle ja ensi syyskuussa lajin MM-mitalleista taistellaan Italiassa. Millaista on karting-ammattilaisen työ? No, onhan se kova, että niin paljon ajetaan, kun on kisoja ja harjoitellaan ja testataan, että ihan kunnon työstä sekä. Millaiset ovat sinun omat tavoitteesi? No nyt on pari vuotta ainakin mikroauto ja sitten katsotaan, että mihin, että olisi mahdollisuus ylempiin, noihin isompiin autoihin lähteä. Että sen näkee sitten, että nyt ainakin ajetaan näitä ja yritetään tehdä kunnon menestyksiä. Vielä et haaveilee mistään Formula 1-luokista tai vastaavista? No onhan se aina haaveissa ollut, mutta nyt täytyy katsoa, että onko se, voihan se olla, että siellä ollaankin sitten. Sen näkee myöhempään. Syksyn MM-finaalissa Räikkönen lasketaan ennakkosuosikkeihin, mutta myös kotimaan kilpailut ovat tärkeitä nuorelle espoolaiselle. Huomenna sunnuntaina Räikkönen tavoittelee Suomen mestaruutta Formula A-luokan autolla. Kilpailu SM-tittelistä käydään kerrasta poikki systeemillä Vihdin kartingradalla. Minkälainen on suomalaisen kartingin taso tänä päivänä kansainvälisesti? No se on todella kova, että täältä monta kuskia aina tuolla ulkomaillakin ja siellä on monella oikeastaan 3 aina mahdollisuus voittaa noita isoja kisoja. Hyvä on taso täällä. Taso on siis kova, mutta Räikkönen osoitti tänään olevansa kaikkein kovin. Mies voitti Formula Super A:n Suomen mestaruuden Vihdin Nummelassa. Mestaruus oli nuorukaiselle ensimmäinen, vaikka EM-hopea on jo taskussa.